Joo, tuota Oksia vastaan seuraava matsi ja se on tietty toinen matsi, mitä Oksia vastaan pelata tällä kaudella ja siis mikään muu kuin voitto ei kelpaa siitä matsista, että ensimmäinen peli hävittiin niille ja se on kyllä tämän kauden ainoa tappio niitä vastaan, että kaikki on siihen ladattu ja varmasti halutaan pärjää, että pelikin on alkanut mun mielestä kehittyä aika paljon, että alkukausi huonot kentät, kaikki sitä on valittanut, että se on huono selitys, mutta se oikeasti vaikutti meidän pelityyliin aika paljon ja nyt kentät on alkanut paranee ja peli on alkanut näyttää aika paljon paremmalta, että tietty nyt toi Granin peli 3-3 alas kauhea tulos, mutta niin kuin itse pelinä on mielestäni aika hyvännäköistä peliä oli, että saatiin tehtyä paljon paikkoja ja Granista rakotti niistä muutamista, mitä niillä oli, että mä lähden kyllä luottavaisin mielin tuohon Hawks-peliin. Joo, siis ei. Vaan voitto kelpaa keskiviikon pelistä. Petu sanoi, että yks sulla hävittiin viime degety ja ei kukaan ollut tyytyväinen siihen. Ja siitä me lähdetään parantamaan. Ja no mua ei ehkä ne katsojat sillä lailla jännitä, mutta tietenkin Opsia vastaan aina vähän sellainen ekstra. Vaikka onkin ollut pelannut vaan harkkapelejä, että se yhden derby, niin Opsia vastaan aina sellainen ekstra näytö haluttu. Siis me ei vaan haluta häviä niille. Varsinkaan toista kertaa, että ei vaan kantti kestä häviä enää. Mä veikkaan, että kaikki on kyllä tosi latautuneita ja varmaan nähdään kovatempoinen peli. Mä oon ihan varmaan. Ei nyt. Mitenkään ainakaan isoista peleistä. Nuorempa on pelannut kaiken maailman derbyä. Kyllähän niissä on aina isommin lataus jokaisella pelaajalla ja se ei niinku todellakaan hävi niille. Ainakaan niinku toista kilpaa, se eka kerta kehittyy. Kyllä mä ite otan pelit, että olisi paljon katsojia ja hyvä tunnelma. No en mä tiedä, Juse ehkä ei niitä saa sellaista pientä palautetta siitä, että se on ollut otsissa ja siitä aina heitellään jotain. Ei mitään, ei mitään kauhean. Ehkä niitä usein pelitavallisia juttuja aina välillä nousi. Ei mitään kummalta. Ei mitään. Kaikki vaan raattiin kannustaa. 12 pelaajaa tarvitaan. Voitto tulee varmasti. No omalta osalta mennyt ihan suht koht hyvin. Tietenkin aina voi parantaa ja maalejakin ehkä voisi tehdä. No niitä voi tehdä aina jos haluaa. Niin maalejakin ei katso. Sitten kuinka edes se meille kun tulee mitään.